Järjestäkää häät! Odotas! Mitä? Haluan vain sinut. Olet kaunis. Kiitoksia, mutta mitä muuta? Mitä muuta? Se kauneusko on sinulle tärkeintä. Derek, mitä muuta? Mitä muuta sitten? Yritimme parhaamme. Ainakin me yritimme. Jätä nyt hyvästi. Hyvästi. Eikö muuta? Prinssi Derek. Äiti! Derek! Hyvästi, prinsessa. Kaikki nämä vuodet! Turhan takia! Mitä muuta sitten? Hän kysyy, kauneusko on tärkeitä sinulle? Ja sinä vastaat, mitä muuta sitten? Vastasin tyhmästi, tiedän. Kirjoittaisit ohjeen, kuinka loukata naisia alle 5 tavulla. Vuoronne, prinssi. En osannut sanoa muutakaan. Menetit kuningattaresi? Toisen kerran samana päivänä. Ajattele, näethän sinä hänessä muutakin kuin kauneuden. No tietenkin näin. Hänen, tiedäthän, miten olisi, ja sitten, tätä tarkoitat? En osaa sanoa sitä. Minä todistan sen. Todistan rakkauden! Shakki Matti! Mä?